Kun Nella tuossa vieressä maalaa, niin mä ajattelin, että mä voisin esitellä, mitä löytyy. Mä tein kirpparilta, mä löysin tällä kertaa aika paljon sinne sivurakennukseen. Mä sanoin silloin viime videolla, että nyt mä en osta sinne vielä mitään irtotavaraa ennen kuin mä tiedän jotain, mutta mä löysin niin paljon kaikkea kivaa. Oli tossa vähän tähän niin kuin päätaloonkin, mutta sinne sivurakennukseen jotain. Esimerkiksi tämmönen kynttelikkö. Musta oli ihana. Tää sopii myös tänne meidän kotiin. Mä ajattelin, että tää voi joulunakin laittaa kynttilöitä ja tää oli 4 €. Eli siis ei maksanut paljon mitään. Sitten tämmönen vanha, tää on aika pitkä, tämmönen käytävä matto. Tää oli 8 €. Sitten tämmönen pellava tyyny. Tää mä ajattelin siihen ruokailutilan sohvalle. Joo. Sitten mä löysin mulle hanskat. Nyt ei oo mikään hanskakeli, mutta mun oli pakko ottaa, kun mulla on tosi pieni käsi, niin nyt oli just sopivan kokoinen hanska ja nää oli 3 € ja tosi hyvässä kunnossa. Sitten Venla löysi itsellensä ihanan laukun. Tämmösen Disney-laukun. Se on tommoista vakosamettia ja sit siinä on nahkaa ja sit se aukee täältä sisältä näin. Sellaisen. Sitten oli tämmönen astiasto. Otan nää nyt tähän mun syliini. Tämmösiä lautasia. Lasisia, ruskeita lautasia. Ja sitten kahvikupit. Samanlaiset lasiset. Tästä puuttuu hintalappu, mutta mä muistelin, että se olisi ollut 2 € koko astiasto. Mä en nyt ole ihan sata varma, mutta se oli tosi halpa. Ja sen takia mä tähän, niin kun, tää oli just sinne, tarkoitettu sinne sivurakennukseen, niin sen takia mä tähän päädyinkin, koska se oli niin edullinen. Ja näitä mukeja oli 8 ja lautasia oli vain 4. Sitten oli tämmönen kukkamaljakko. Tää oli 4 € myös. Et sinä voisi laittaa mun kukat. Niin voisi. Niin voisi. Tämä ajattelin kanssa, että tää voi olla joko Venlan leikkimökkiin tai johonkin tänne kotiin tai sitten sinne sivurakennuksen. Ja tää on ihan meidän oman keittiön. Mä oon kerännyt näitä Arabiaan näitä tämmösiä maustepurkkeja. Ja tää oli alun perin, tän hinta olisi ollut 12 €. Hintaako toi? Sitten se oli tarjouksessa 6 €. Tällainen. Äiti, mikä on vielä kalliimpaa? Mikä on mun lempiväri? No mun lempiväri on ehkä ruskea, keltainen, oranssi. Tai sininen. Sininenkin on kaunis. Äiti tykkää kyllä kaikista väreistä. Katso. Sitten, tässä on teekannu, sininen kuvio. Venla sai semmosen leikkiteekannu, mutta se on mennyt jo leikkeihin, niin se oli 4 €. Sitten oli hintalappu tossa. Sitten oli tämmönen kaulin, missä on jotain lintujen ja oraavan ja joutsenen, kauriin, pöllön kuvia. Tämmösiä omenan, tämmönen voi kaulia kuvia sit johonkin taikinaan tai keksiin. Se saamasta. Ja tää oli 3 €. Ai tykkäänkö mä harmaasta? Joo. No en niin paljon kuin ehkä muista väreistä. Sitten oli tämmönen kuparikasari. Muutakin muutakin väriä. Tää oli 4 €. Ruskeaako? No ruskeasta mä tykkään ja oranssista ja keltaisesta. Ne on niinku ne ihan mun lemppärit. Ja sitten siihen tietysti kahvipannu. Ja tää oli 5 €. Entä sinisestä? Mihin mä nyt mulla olen niin paljon tässä? Sitten oli tällainen kippo. Tämä oli 1 €. Ja tääkin on sinne sivurakennukseen sitten tarkoitus. Sitten mä en voinut vastustaa. Meidän lapsuudessa oli kukkopilli. Aina tuolla mökillä, niin sitten mun oli pakko ottaa. Ja tää oli tosi hienon näköinen. Tää oli, on toi jo vähän tarvinnut kiinni, mutta 2 €. Tällainen kukkopilli. Ai niin, ja tässä on tohon kasarin kansi. Katsotaan on pesen. Peset hienosti. Sitten oli taulu. Tää oli 4,50, mutta siellä oli -50 siinä pöydässä, niin sitten puolet lähti pois. Tästä vihreästä? Sitten vaan tykkään vihreästäkin paljon. Ai Venla, täällä on vielä. Venla osti itsellensä dinosauruksen. Se on tuossa pihalla, tykkää leikkiä näillä dinosauruksilla. Niin dinosauruskylän uusia dinosauruksia.
aina jos löytyy näitä pieniä semmosia, mitä meillä ei oo, niin me yleensä otetaan. Sinä kökkinen. Tossa. Kiitos. Ole hyvä. Se voi tulla sun kaa maalaamaan. Näetkö, mitä pesi ennäiset puuvet? Sitten on vielä yksi. Se oli tämmönen saviruukku. Piti katso. Tällainen ja siihen tämmönen kanssa. Piti katso. Oi, ihana. Onko se siinä? Ei se haittaa, jos tulee vähän hihaa. Me voidaan kääriä sun hihaa vähän, jos haluat. Ja sellaiset. Äiti voi vähän kääriä sitten sun hihaa. Mitenkään ei näy, että se on maalauspaita. Eikö sit se ei mene sinne levitä sitä sun maalausta. No ei haukso toisenkin käytetäänkö? Joo. Äiti voi tehdä ton kauden. Äiti pystyykö touva kauden jopa sekään? Ei, se ei oo sellainen. Mulla on semmonen kivinen semmonen ihorulla, millä voi hieroa niin kasvoja. Niin se on vähän erilainen. Tolla ei tehdä niin. Sillä tehdään keksiä ja leivontaa se on tarkoitettu. Äiti, voisinko joskus ottaa sitä mun leikkeihin? Aika ikävästi jäi liima tosta tohon hansikkaaseen, kun otti ton hintalapun pois. Kittävä. Joo, se alkaa vähän kuivua. Niin, nyt mä ajattelin, että mä voisin laittaa teille tän videon, niin saatte nähdä mun kirppisreissun. Ja mä luulen, että mä kuvaan tänään sitten ihan semmoista tavallista vlogia sitten lisää. Okay. Näetkö itse lisää heiliä? Joo, näen. Onko dinosauruskin saanut maalla? Ei vielä, ne ei osaa. Eikö? Ei katso. Totta. Vähän vaikeaa.